mä sain kasteen vuonna 2002 ja nyt 2016 mä saan vihkimisen katoliseksi papiksi. Mä en syntynyt uskovaiseen perheeseen ja oikeastaan tutustuin Jumalaan vasta opiskelijana. Mutta Jumala ei koskaan ollut kaukana musta. Ehkä mä olin joskus kaukana hänestä, mutta Jumala johdatti mua luokseen pikkuhiljaa erilaisten sattumisten ja tapahtumien kautta. Ensimmäinen kanava, jota pitkin mä löysin Jumalan, oli luonto ja sanoisin, että Suomen kesä. Mä en silloin antanut sille mitään nimeä, mutta jälkeenpäin mä oon jotenkin huomannut sen ja muistanut. Toinen tie Jumalan luo mulle oli musiikki, erityisesti heavy-musiikki. Myöhemmin jatsi ja moni muu tyyli. Mä soitin rumpuja ja soitan yhä. Musiikki oli sellainen kanava, jota pitkin Jumala lähestyi mua ja erityisesti semmoista niin kuin sydämen suhdetta. Mun kolmas tie Jumalan luo oli filosofia. Joskus yläasteella sain tietää sellaisesta ilmiöstä kuin filosofia ja mä saavuin kotiin ja sanoin sitten äidille, että miten filosofina voi elää? Ja se vastasi siihen, että no kai sitä jotenkin voi kirjoittaa ja opettaa. Ja mä ajattelin, että vau. Mut mä en silloin seurannut sitä tietä suoraan, vaan vasta myöhemmin. Mun filosofian opettaja lukiossa sanoi, että filosofin ammatti on kyllä aika epävarma, niin mä päädyin sitten taloustiedettä lukemaan. Ja siinäkin näkyi kyllä Jumalan kaitsemus. Nimittäin juuri taloustieteen kautta mä sitten löysin nimenomaan katolisen kirkon ja Opus Dein. Katolisen kirkon osittain siksi, että mä luin paljon aatehistoriaa ja sitten moraalifilosofiaa ja oivalsin, että oikeastaan taloustieteen juuret on jo katolisilla moraaliteologeilla. Ja se teki muhun kyllä vaikutuksen. Mä mietin, että mikä se kristinusko oikein on sitten ja toi katolinen kirkko. Silloin yksi Opus Deinin jäsen piti mulle esitelmiä katolisesta uskosta ja rukouselämästä. Ja se oli varmaan mun elämän iloisin kevät. On mulla myöhemmin ollut enemmänkin iloa, mutta silloin se kontrasti oli niin vahva. Katolisen uskon näkemys ihmisestä ja maailmasta ja Jumalasta on jotenkin niin ihmeellisen positiivinen ja kannustava. Mä en ollut koskaan osannut kuvitellakaan mitään sellaista. Ja sitten varsinkin rukouselämä. Siihen tietysti Pyhä Henki on se ainut ratkaiseva opettaja, mutta täytyyhän sen työtä auttaa ja tukea. Mä muistan vielä elävästi sen hetken, jolloin mä olin niin kuin jo rukoillut jonkun aikaa ja lukenut Raamattua ja yrittänyt päästä kiinni siihen, mutta sitten tuli yksi päivä sellainen hetki, kun olin rukoilemassa, että ensimmäisen kerran jotenkin huomasin, että Jumala ei ollut vain käsite, vaan todella sinä, todellinen, ja siitä alkoi se todellinen rukouselämä. Meidän perustaja Pyhä Jose Maria tapasi sanoa, että kutsumus Opus Deihin on 90% omien vanhempien ansiota. Se vaivasi mua joskus. Mun vanhemmat ei ollut katolilaisia eikä edes silloin uskovia, kun mä olin lapsi. Ja mä ajattelin, että ei kai niillä nyt voi niin paljon ansiota tästä olla. Ja kaiken lisäksi mun alkuperäiset vanhemmat erosi, kun mä olin pieni, niin sitten musta tuntui, että no ehkä niiltä menee vielä jotain lisäpisteitä pois sen vuoksi. Myöhemmin mä oon ymmärtänyt, että kyllä se sittenkin pitää paikkansa. Tietenkin se ero oli huono asia sinänsä ja jättähän se isot haavat lasten sydämiin. Mutta Jumala on mulle antanut myöhemmin sellaisen armon, joka on puhdistanut ne haavat ja sillä Jumalan ihmeellisellä omanlaisella rakkaudellaan. Mun äiti on ollut se, joka erityisesti johdatti aluksi mua semmoiseen hengelliseen elämään ja hänen rohkeus avata niin kuin sydämensä ja kokemuksensa mulle auttoi mua ylittämään sellaisen hölmön materialismin. Sitten mun isäni Matti, mun alkuperäinen isäni, on ollut mulle sellainen erityinen niin kuin uskollisen isän rakkauden esimerkki. Että hän joutui tietyllä tavalla eroon meistä lapsena, mutta sitten silloin kun mä olin lapsi, mutta silloin hän oli aina niin kuin uskollinen meille, aina osoitti rakkautta ja myös silloin, kun sitten mä liityin katoliseen kirkon ja Opus Deihin, hän ei kyllä ymmärtänyt sitä ja se oli varmasti hänelle tosi kova paikka. Mutta hän
aina osoitti sitä, että hän rakastaa mua silti ja mä tiesin sen. Mun kasvatusisä Juuso on ollut mulle semmoinen erityinen isä, joka ei ota mitään pois Matilta, mutta Jumalan tiet on mennyt näin. Ja Juuso oli mulle haaste. Mä en aluksi halunnut häntä isäkseni, mutta sitten myöhemmin mä hänet hyväksyin ja meistä tuli erityisen läheiset. Ja hän oli aina mulle sellainen jatkuva miehuuden esimerkki, rohkeuden ja lujuuden ja oikeudenmukaisuuden esimerkki. Erityisesti hän oli semmoinen poikkeuksellinen oman tiensä kulkija, joka seurasi sitä, mitä hän piti itse tärkeänä ja oikeudenmukaisena, ja vaikka muut ei olisi sitä ymmärtänyt. Siksi mä tykkään sanoa, että mun isä Juuso on erityisesti mun opuseen ja pappeuden kutsumuksen syyllinen. Katolisena pappina Suomessa mun tehtävä on erityisesti auttaa ja tukea kaikkia katolilaisia ja sitten myös muita kristittyjä. Papin tehtävä on olla eräänlainen ykseyden ja yhteyden rakentaja ihmisen ja ihmisten ja Jumalan kesken ja toisaalta myös kaikkien ihmisten välillä.